Jumalan rauhaa teille. Ensimmäinen kerta, kun saan olla teille puhumassa hyvästä Jeesuksesta, tuosta hyvästä paimenesta. Ja Raamattu sanoo näin, että eiliseen en palaa, huomisesta en tiedä, ja tänään auttaa Herra. Minä en tiedä, onko minulla huomista päivää. Ja eiliseen todella minä en palaa, niin nyt minä haluan kertoa sinulle hänen rakkaudestaan. Jospa täällä on joku tänä iltana sellainen synnin vanki, joka haluat päästä niistä synnin siteistä, sinä voisit löytää pelastuksen tänä iltana Jeesuksessa. Minä olen niin iloinen, kun minä itse sain tulla niin nuorena äitinä uskoon. Olin 24-vuotias, kun Jeesus minut pelasti. Oli tällainen kokous siellä Lapuan nuorisoseuralla. Ja oli ensimmäinen kerta, kun minä olin siellä kokouksessa ja muissa merkeissä minä olin ollut niin monet kerrat. Olin oikein kova tanssi-ihminen. Mutta kyllä se on ihmeellistä, että kun Herra pelastaa. Herra ei pelasta, kuulkaa, niin vaan, että nipin napin. Hän pelastaa ja tekee niin perusteellisen työn syntisen ihmisen kohdalla. Moraalisesti minäkin elin hyvää elämää. Mutta tanssin ja rallatin niin kuin tämän ikäinen nuori voi tehdä. Mutta kun Jeesus pelasti, hän antoi minun suuhuni uuden virren. Amen. Se on ihmeellistä. Karjalan heilit ja muut semmoiset, sinun kanssasi tanssin vaikka taivaisiin, se oli muotia siihen aikaan, kun sitä laulettiin. Ja kyllä minä olen ajatellut monta kertaa, kun minäkin suullani tuota laulua lauloin. Minä en tuntenut, kuulkaa silloin Jeesusta. Olen monta kertaa kyyneleet silmissä ajatellut, että kyllä ihminen voi olla sokea. Ja Raamattu sanookin, että sokea ei voi sokea taluttaa. Sitten kun hän tulee itse taivastielle, kokee uudesti syntymisen, hän osaa kertoa sitä toisillekin. Ja tämä on kokemusperäistä. Ja sillä me kerromme ja osaamme kertoa tästä pelastavasta voimasta. Minulla olisi niin paljon. Minä olen uskossa saanut olla jo niin pitkään, että yli 30 vuotta. Nyt te saatte laskea minun ikänikin. Joo, uskaltanut sanoa, kuinka paljon yli 30. Niin matkan varrelta, sieltä olisi paljon kertomista. Ja täällä psalmista tekijä sanoo tällä lailla, että minä muistelen Herran tekoja. Minä muistelen sinun entisiä ihmetöitäsi. Minä tutkistelen kaikkia sinun töitäsi. Minä mietin sinun suuria tekojasi. Että minunkin kohdallani niin ne ovat siellä muistojen kätköissä. Ne on koettuja tosiasioita ja ja täytyy sanoa, että Herra on ollut uskollinen. Hän on varjellut omanaan tällä taivastiellä. Ja sitten täällä on näin, että kun hän kääntyy niiden rukousten puoleen, jotka ovat kaikkensa menettäneet, eikä enää heidän rukoustansa hylkää. Minä nyt lähinnä kertoisin tuosta, tämä on kyllä vähän niin kuin väärinpäin, että minä kerron ensiksi parantumiseni, koska minä haluaisin kertoa ihan alusta lähtien, miten Jeesus minut pelasti, mutta jos tuo Matti-veli antaa minulle tilaisuuden vielä joku toinen kerta, minä kerron sitten, miten minä tulin uskoon. Ja nyt minä lähinnä kertoisin siitä, miten Jeesus minut paransi. Minulla oli vaikea syöpäsairaus. Toisessa kilpirauhasessa oli pahanlaatuinen kasvain, toinen kilpirauhanen oli vioittunut ja sitten lisäksi oli myrkkystruuma. Ja sitten oli veren kolesteroli niin korkea, että se oli ylinraja. Sanoi lääkäri, näytti näin kädellään oikein, että se on aivan se ylinraja, että sitten veri alkaisi paakkuuntua ja vitsatiehyisiin tulisi kiviä. Ja tämä leikkaus niin oli niin semmoinen, että sen täytyy sitten kohta tämä leikkaus tapahtua, kun löydettiin tämä sairauden laatu, mikä minussa on. Ja sitten lisäksi vielä meni pitkälle täällä kudossyöpä. 1/3 leikattiin pois ja 2/3 jäi leikkaamatta. Ja nyt keväällä huhtikuussa tulee 5 vuotta siitä, kun Jeesus on minut parantanut tästä. Ja terve olen ollut ja nyt viimeiset kokeet kävin tässä 1,5 kuukautta taaksepäin kontrollissa. Niin lääkäri totesi vain, että millä sanoilla ne nyt oli, että muistatko sinä, miten, millä sanoilla ne oli, että sanoisin oikein lääkärin lausunnon.
Mutta kuitenkin terve, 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 toisin sanoen. Kolmet kokeet siinä oli ja kaikki oli siis plussaa. Ja minä olin niin kiitollinen Herralle, että mä ajattelin näin, kun Herra tekee työtään ihmisessä. Hän pelastaa perusteellisesti ja hän parantaa myöskin perusteellisesti. Ei jää jälkeäkään, kun Herra tekee jotain ihmisen kohdalla. Ja tässä me asuttiin todella silloin Vaasassa. Se oli muistaakseni helmikuu, kun minä kävin ensi kerran lääkärin vastaanotolla. Ja sitten syksyllä, syyskuussa minut jo leikattiin sitten. Ja teho-osastolla siellä makasin 4 päivää happilaitteissa. Ja aika heikko olin. Mut tuli se päivä sitten kuitenkin, että mä pääsin sieltä kotiin. Ja sitten näistä uusista hoitotoimenpiteistä ne neuvottelivat. Ja minun mieheni sairasti samanaikaisesti sitten siellä kotona. Ja Herra sieltä meidät molemmat sieltä kuoleman kuilusta nosti sitten tälle uudelle tielle, voisi oikein sanoa, että tälle uudelle tielle. Tämä uusi elämä alkoi sieltä pienestä härmänmökistä meidän kahden ihmisen elämässä. Hän oli kuolemaan, no tavallaan minä olin niin kuin kuolemaan tuomittu, koska hänelle oli sanottu, että noin vuoden päivä tuollainen syöpä tapaa viedä ja sitten on hauta edessä. Minulle ei tätä ollut näin tarkkaan sanottu, mutta miehelleni oli sanottu. Ja minä ajattelin näin, että mutta Jumala, sinä voit. Sinä olet tässä sanassasi luvannut, että mitä ikinä te anotte uskossa, niin te saatte sen. Ja minä vetosin niin moneen Jumalan sanan kohtaaminen, ollenkaan tässä nyt voi viedä aikaa niin paljon, että mä kertoisin niin perusteellisesti ja juurten jaksaan tämän, miten se tapahtui. Mutta noin pääpiirteitä siitä. Niin. Minun mieheni todella, niin hänkin oli niin sairas, hän oli jäänyt seurakuntatyöstä pois ja siellä odottelimme todella, että mitä Herra meille sairaille tekee. Ja mieheni ehdotti minulle sitten, että tykkäisitkö sinä huonoa, jos hän ostaa vaikka itselleen jo hautapaikan, että hän on niin väsynyt ja hän on niin huonokuntoinen, että ei sinulla sairaalla ihmisellä olisi sitten siitä enää huolia hänen hautapaikastaan. Ja minä olin surullinen tuosta ja minä ajattelin, että hän on menettänyt kaikki toivonsa, että ei hän varmasti usko, että Jumala hänet parantaa. Ja tokko hän uskoo sitten minuakaan, että minä paranisin. Mutta minulla oli kumma kangastus tuolla minun sisimmässäni, niin minä ajattelin, että Jeesus, sinä joka sanassasi lupasit ja sinä lupasit, että sinä täytät lupauksesi kirjain, että viimeistä piirtoa myöten sinä täytät. Ja minä ajattelin, sinä et varmasti petä. Minulla on elovuosia vielä jäljellä, Raamattu sanoo, että 70-80 vuotta. Ja minä ajattelin, että minä en ole vielä tuota täyttänyt. Herra, sinä voit minut pelastaa, parantaa siis. Ja kyllä se on ihmeellinen tuo Jeesus, kun hän kouluttaa ihmistä. Ei hän aina ota pois, kuulkaa, uskovaa, kun hän sairaaksi tulee. Hän vain kouluttaa, puhdistaa, kuulkaa, jalompaa käyttöä varten. Minäkin ajattelin näin, ja monta kertaa oli rukoillut, että Jeesus rakas, että miten sinä voisit minua käyttää, mutta kun lapset pyörii ympärillä, niin mä ajattelin, että tässä on työtä näiden kanssa, että Herra ei pääse minua missään käyttämäänkään. Ja minä aina mielin olla Jumalan suunnitelmissa ja Jumalan tahdossa. Pienuudestani huolimatta mä ajattelin, Herra, että minä voisin jotain tehdä sinun viinitarhassasi. Olet niin ihmeellinen Jeesus, olet pelastanut minut ja minun mieheni ja minun sukuani ja... Ja Raamatussa onkin tällainen paikka, että kun sinä pelastut, niin pelastuu sinun perhekuntasi. Minullakin on 4 lasta jo uskossa. Yksi vaan on enää musta lammas, mutta minä uskon, että kyllä hänkin sieltä tulee vielä. Aamen. Herrasta olisi niin paljon hyvää kerrottavana, että en tiedä mistä päin ottaa aina ja kertoisi. No joo, ja sitten siellä härmässä todella, kun olemme ja tällaisia kuolemaan kulkevia ihmisiä, niin tuli se päivä, eräs päivä sitten huhtikuun päivistä. Minun piti mennä niin kuin perjantaina uusiin kokeisiin isotoopille sinne Vaasan keskussairaalaan. Ja sitten siellä piti antaa tämä Lontoosta tilattu lääke minulle, Radium Atom, sen niminen lääke, tuohon, koska minulla jäi vielä 2/3 sinne ja 1/3 saatiin pois leikattua. Ja voitte arvata sitten, joka on kokenut, niin tietää, minkälaista on sairaus ja sen kynsissä oleminen.
Ja niin kuin syövästä sanotaan, että se on, jos ei sitä pois saada, niin se vie hautaa ennen pitkää. Että joku vuosi siinä saattaa kyllä mennä joidenkin kohdalla. No joo, ja siellä sitten mieheni kävi luomaan lunta katolta. Ja minä ajattelin, että minä vielä menen kysymään Jeesukselta, että missä viipyy Jeesus sinun apusi. Ja mikä ihme siinä oli, että vaikka minä olin uskovainen ja olin näitä valintoja niin monet kerrat tehnyt. Ja nyt minusta tuntuu, että minä millään haluaisi kuollakaan, että minä olin niin elämänhaluinenkin. Ja minä ajattelin, että nyt Herra ottaa minut sitten pois ja minä olen näin elämänhaluinen, että vaikka todella oli monta kertaa jo ajatellut näin, että olisin valmis lähtemään kotiinkin. Ja siellä sitten, kun minä Jeesusta katselen siellä noilla hengellisillä hengen silmillä ja ajattelin, mitä Jeesus sinä minulle opetat tässä. Ja purkasin sydäntäni siinä Herran edessä ja pari tuntia meni polvillani, olin siinä. Tavallisissa oloissa sitä ei ollenkaan niin jaksaisikaan. Ja uskotteko, että se oli noin 5 minuuttia, vaan tuntuu, taivas oli niin laskenut alas. Se oli ihan niin, että minä melkein käsin kosketin tuota pyhyyttä. Ja siinä minä itken ja tulin sellaiselle rajalle, että Jeesus, tässä olen. Kaikki on Herra alaston tai paljastettua sinun kasvojesi, silmiesi edessä. Ja kun minä olin sydämeni luovuttanut Herralle, ihme tapahtui. Tuli taivaasta sellainen tuulenpuuska, oikein ihana tuulenpuuska, ja se kävi ja lämmitteli minua joka puolelta ihmeellisellä tavalla. Se on ihmeellistä, kun Pyhä Henki toimii. Jumalan rakkaus valtasi minut sinne niin, että tuntui, että koko maailman minä syleilisin ja halaisin. Ja yksi laulaja kerran lauloi. Hänen nimensä oli Heräjärvi, teki sellaisen laulun, kun hän oli sairaalassa. Hän siellä taisteli elämästä ja kuolemasta ja kuolema voitti. Niin hän teki siellä laulua uskovaisista. Jalatkin teiltä halaisin, jos armon saisin takaisin. Mutta siinä oli alku vielä näin, että hyvästi taivaan lintuset. Hyvästi kesän pääskyset, jalatkin teiltä halaisin, jos armon saisin takaisin. Tämä Heräjärvi oli ollut herätyksessä ja hän oli ollut Jumalan puhuttelussa monta kertaa ja kuitenkaan hän ei ollut päässyt mielenmuutokseen. Ja nyt kun hän oli siellä sairaalassa, makasi kuoleman edessä, niin hän huomasi, mitä merkitsee, ja merkitsisi nyt hänelle uskovaisetkin. Hän puhutteli niitä siellä itsekseen ja runoili lehtiön, hyvästi taivaan lintuset, hyvästi kesän pääskyset. Jalatkin teiltä halaisi, jos armon saisin takaisin. Niin ihmeellinen on Jumalan armo. Mutta hän, poloinen, ei päässyt mielenmuutokseen. Minun kohdallani tämä elämä voitti. Siellä minä kun todella sain tämän tuulauksen taivaasta, niin mieheni tuli sitten sisään ja mä kerron hänelle, että kuule, että Jeesus on varmasti minut parantanut. Että minä tunsin sen ja näin ilmestyksenkin, mutta minä en tässä voi kaikkia nyt kertoa. Minä näin ilmestyksenkin ja Jeesus sanoi, että minä parannan sinut. Ja kerron sitten hänelle tätä, miten minä olen täällä kokenut ja hänkin oli ihmeessä. Että mitäs tuo minun vaimoni nyt, että kun hänellä oli vielä sellainen kumma tapakin, että hän tapasi kysyä minulta ja koitteli aivan niin kuin minun uskoani, että näki varmasti minusta, että minä olen niin elämänhaluinen, niin hän tapasi sanoa, että kuule, vie sitten terveisiä, jos sinä menet ennen, niin sinne taivaaseen, ja jos minä menen ennen, niin minä vien sitten sinulta. Ja minä ajattelin, että no kyllä varmasti tuo tarkoittaa vaan, että minä kuolen, että se vaan minulle sitä, mutta ottaa vaan nyt itsensä tuohon sitten mukaan, että vaikka hän olikin niin sairas kanssa. Ja minä hyvin arkailen kerroinkin hänelle sitten vielä Jumalan työstä ja tästä, mitä minä olen kokenut. Ja tapahtukoon sinulle uskosi mukaan. Hän taisi niinkin sanoa siinä minulle ja no me lähdettiin sitten, tämä oli nyt maanantai-päivä.
kun mä tämän koin. Ja perjantaina lähdetään sinne Vaasan keskussairaalaan. Siellä määrättiin minut isotoopille ensin kokeisiin. Ja siellä kun minä makaan tuon kanunan alla, se naksuttelee tässä minun kaulani yllä. Ja mä olin niin monta kertaa ennenkin siinä koneessa ollut, niin minä aivan niin kuin vaistosin tuon koneen äänen. Voi miten se meni hienosti. Ja minua alkoi itkettää siinä, että kiitos Jeesus. Sinun pyhä henkesi on koskettanut minua, sinä olet varmasti minut parantanut. Ja kyyneleet alkoi vieriä, kun siinä on vielä makuasennossa, niin kyyneleet vierii tuonne pitkin pituuttaan. Ja minä ihmettelen Jeesuksen läheisyyttä siinä. Nämä kuvat oli viety sitten minun edeltäni sinne vastaanottohuoneeseen, tai sinne lääkärin puolelle, minne minä menen näitä kokeita sitten kuulomaan, että minkälaisen tuomion tämä lääkäri minulle siellä lausui. Ja mitä se ollakaan? Hän sanoi siellä, että nostaa nämä minun kuvani siinä sitten ja sanoi, että rouva ylivainio, teillä on aivan loistofilmi täällä. Teille ei tarvitsekaan antaa tätä radiumatomia enää. Te olette terve. Aamen. Voitteko kuvitella? Mieheni sanoi, että minun silmäni loisti kauniimmin kuin silloin, kun hän vei minut papin eteen. Kyllä minä uskon, että varmasti tuo taivaan voima, tuo uusi elämä, joka voitti minut. Varmaan tuo säteily tuli minusta jo ulospäin, koska se näkyy uskovaisesta, mitä hän omistaa. Ja kyllä Jeesuksesta olisi niin paljon hyviä uutisia kerrottavana, mutta minun täytyy lopettaa ja tulkaa toisella kertaa sitten kuulemaan lisää. Aamen. Jeesus teitä kaikkia siunatkoon ja tulkaa tänä iltana joukolla, tulkaa Jeesuksen luo. Sairaat, nuoret äidit ja nuorukaiset ja vanhemmat, kaikki kuulkaa tuotte Jeesukselle yhtä rakkaita. Aamen. Aamen. Rauha vaan teille. Kyllä siinä vaan hiljalleen taitaa sillä tavalla käydä, kun minä olen tässä pari vuotta haastellut, että tämä mun emäntäni rupeaa saarnaa ja minä alan autokuskiksi. Että odotetaan nyt vielä hetken aikaa ja katsotaan sitten, miten siinä käy ne. Minä mieluummin olisin kyllä hänen autokuskinsa. No joo, tässä vielä ennen kuin mitään mennään pidemmälti. Mitään mikä on huonoa ei kannata ostaa. Minä ennen kärsin aina siitä huonon ostamisesta. Kertaan kaikkiaan, kun se oli niin se elämä olevana tiukka. 150, kun oli palkkaa ja perheellinen mies ja kokouksia piti pitää ja elää piti pitää ja kulkuneuvo piti olla, niin noin 10 vuotta minä pitelin kuolleiden miesten kamppeita ja mitä kulloinkin satun saada. Oli nuoho ja lakkikin oli. Nuoho oli se jo hyljännyt, niin minä sitä vielä vuoden päivän pitelin. Ja sitten kun tuli jotakin ostettua, kun sain rahaa, niin aina sitten osti huonoa ja halpaa. Ja voi veljet, eihän niissä pysynyt prässöykset eikä silitykset. Ja minä olen ajatellut, että tämän jälkeen ei mitään huonoa enää kerta kaikkia odottaa niin kauan, että saa hyvää. Ja näin se on tässä evankeliumiasiassakin. Ottaa sen, mikä on hyvää. Hylkää sen, mikä on huonoa. Ottaa sen, mikä on parasta. Ja mikä pitää yhtä Raamatun sanan kanssa. Minä sanoisin teille lämpimät terveiset Saksasta. Sieltä tulee tämä mun tulkkinikin käymään täällä lähipäivinä, mutta täällä ei varmaankaan satu olla silloin kokousta. Me olimme siellä Alpon kanssa viime viikon tiistai-aamuna. Lähdimme Helsingistä kello 8 ja nyt maanantai-iltana sitten tulimme pois. 4 kaupungissa pidimme kokouksia. Ja semmoisia iloisia, hyviä uutisia. Ne, jotka on seurannut asioita ja varsinkin ristinvoittoa tai muuta, ovat tietoisia, miten Saksa on sodan jälkeisen ajan ollut suljettu ja kova ja välinpitämätön. Siellähän on aivan täydellinen uusi pakanus vallalla suurelta osalta maata. Mutta se alkaa aukenemaan. Se alkaa aukenemaan. Joka kerta, kun me käymme, niin aina tulee rako muuriin vaan. Ja aina se vaan vähän suurenee ja suurenee. Nyt olimme muun muassa yhdessä kaupungissa ensi kerran. Me oltiin 3 kaupungissa nyt ensi kertaa. Hampurissa olimme vaan lauantaina ja pyhänä. Kaikki muut oli kaupunkia, missä ennen emme ole olleet. Sellainen kaupunki kuin Darmstadt, 60 kilometriä etelään Frankfurtista.
siellä on niin pikkuinen seurakunta, että siellä on vain 30 jäsentä. Niin se ei nyt kovin suuren suuri ole suuressa kaupungissa. Ja ne oli tehnyt ankarasti työtä sen yhden kokouksen tähden. Ne oli levittänyt 30 000 lentolehtistä, sitten valtavia mainoksia. Ne oli Helsingistä saanut valokuvia messuhallin kokouksista ja niitä panneet ja sitten semmoisia ilmoituksia sinne. Ja sitten oli vielä vuokranneet semmoisen valtavan kalliin kongressihallin. Meillä täällä Tampereella ei ole olemassa yhtään sellaista niin kaunista hallia. Ja seuraus oli, että siellä hallissa oli noin 900 ihmistä, 30 henkiä vain seurakunnassa, joka järjesti kokoukset. Ja kun loppukokous tuli, mikä hämmästyttävä ilmiö, noin 780 ihmistä tulee ryhmässä tähän eteen ja halusi antaa elämänsä Jeesukselle. Ja suurin osa oli alle 35-vuotiaita ihmisiä, komeita miehiä ja neitosia, nuoria rouvia ja heidän miehiänsä. Täyttyi se etuosa siitä. Ja menivät sieluhoitohuoneeseen ja halusivat antaa elämänsä Herralle ja pelastua. Arvaatte, mikä riemu se oli näillä järjestäjillä, jotka olivat uskossa järjestäneet tämmöisen kokouksen, miten ne iloitsi siitä näystä. Ja sitten kun alettiin rukoilemaan, niin eihän niillä jonoilla meinannut tulla loppua ollenkaan. Ja Jumalan voima vaikutti kerta kaikkiaan sellaisella tavalla, että ei niin ihmisiä ei kostoisin koskettukaan, mutta kun pikkusen sormella osoitti, niin se oli niin kuin sadat olisi ammuttu Kairossa, kun ne lensi sinne lattialle, mutta ei kuolleena, vaan syntyi uutta elämää. Jumalalle kiitos. Eihän se nyt ole päätarkoitus, ettei kukaan väärinkäsit, että ihmisten kaatua täytyy tuonne ja sitten ne vasta tuota pelastuu. Mutta se vaan Jumalan voima näyttää ilmenemään niin väkevällä tavalla, että Jumala antaa todistuksen siitä, että Jeesus Kristus elää. Hän antaa todistuksen siitä, että Raamattu on totta, että hänen henkensä viimeisinä päivinä lepää kaiken lihan yllä. Ja se, että ihmiset lakoo, se johtuu Jumalan voiman läheisyydestä, hänen pyhän henkensä suloisesta läsnäolosta ja kosketuksesta. Eilen iltapäivänä minä olin melkein koko päivän pois, olin puhumassa semmoisessa paikassa, missä me on ikinä ollut. Ja tiedän, että semmoista paikkaa maailmassa onkaan. Oletteko te kuullut semmoista kuin Ellivuoren hotelli? Kaikkeen sitä joutuu. Ja vielä mahtavasti söinkin siellä herrojen kanssa. Härmäläinen Rajalan paimen poika, joka aikoinaan juoksenteli tervatulla housulla siellä, että ne kestää syksyyn asti. No joo. Se oli näitä Suomen suurimpia lehtiyhtiöitä, olivat järjestäneet sinne tilaisuuden. Siellä oli ihan näitä lähes miljoona miehiä. Ja olivat pyytäneet sitten minua sinne, että minä siellä, kun heillä oli esitelmiä näistä heidän alueistaan, joka nyt minulle on aivan vierasta, mutta olivat pyytäneet, että minä sitten tulisin sinne ja kertoisin tästä työstä, mitä minä teen. Yksi heistä koko elämänsä aikana on aikaisemmin kai käynyt kokouksessa. Ja niin, minä kertoilin siellä ja kyllä ne ihmeissään kuunteli. Ja sitten, kun tuli väliaikaa siinä, niin olipahan niille kysymyksiä. Mutta yksikään niistä ei pannut vastaan, eikä hanttiin, eikä alkanut väittelemään, vaan ne yksinkertaisesti vain totesi, että no, kyllä se varmaan täytyy sitten Jumala olla, joka toimii ja tuollaisia tekoja tekee. Ja illalla 10 aikaan, kun oli vähän aikaisemmin tullut kotiin, ovikello soi, ja yksi niistä johtavista päälliköistä oli oven takana yhden toisen kanssa kyselemässä, että saako tulla sisälle ja kysellä vähän lisää näistä asioista. Ja itkee siinä kuin pieni lapsi. Ja minä annoin hänelle ison nipun kirjallisuutta ja puhelinnumeroni, että sitten hän sanoi, että otetaan yhteys uudelleen sitten, että hän nyt menee kotiin ja puhelee rouvan kanssa siellä. Ja eräänä päivänä tulee uskoon. Se on yhtä varma kuin aamuauringon nousu. Näin. Mutta tällä tavalla Jumala avaa ovia kaikkiin. Kaikkialle yliopistoin sanomalehtimiehille, televisiomiehille, radioihin, joka paikkaa Jumala vaan avaa ovet. Ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin jaksaa vaan
kiitellä Herraa, niin Herra vetää oven auki toisensa jälkeen ja sanoo, että käypäs tästä ovesta sisälle ja katoppas, mitä tää verhon takana on. Joo, kiitos Herra. Huomenna tulee meille Turusta asti. Soitti jo meidän ollessa Helsingissä Turun Sanomaan toimittaja sieltä valokuvaajan kanssa ja kysyi, että saako tulla, että haluaisi tehdä Turun Sanomiin sellaisen suuren jutun näistä asioista. Ja no me sovittiin, no sitten no huomenna. Taikka mä koitin ehdottaa jotakin muuta aikaa. Minähän sanoin, että hän tulisi niin mielellään huomenna, että kun teillä on kuulemma Nokialla kokous, että mä haluaisin niin kuin itsenikin tähden tulla sinne kokoukseen. No joo, silloinhan minä taivun heti niin kuin aidan vittuus, jos joku itsensä tähden haluaa vielä kokoukseen tulla. Rukoillaan Herraa. Tämä ihminen voi pelastua. Hän tuntee vähän tätä lehtialaa enempi kuin minä. Sadattiakin hän on ollut 2 kertaa haastattelemassa Egyptissä. Että pikkusen on niin kuin selvillä näistä maailman asioista. Kauan ollut sillä alalla. No ei tämä nyt vain siitä, se todistaa vain sen, että kuinka ihmisillä on merkillinen jano ja merkillinen kaipaus. Riippumatta ollenkaan siitä, mihin yhteiskuntaluokkaan ne kuuluu. Yliopistossa tuo Raineri on lähettänyt sinne ainakin kerrallakin vissiin 20 kasettia. Ne kuuntelee siellä näitä kasetteja, että mitä siellä oikein tehdään ja mitä siellä puhutaan. Eikö Helsinki? Niin, no Jyväskylän yliopistossa me käymme pitämässä kokoustakin siellä niille. Mutta se vaan todistaa siis ihmisen jano. Ja tämä jano johtuu siitä. Sitten on monta asiaa tietysti, mikä se vaikuttaa. Mutta ensimmäinen on se, että Jumala on luvannut vuodattaa henkensä viimeisinä päivinä kaiken lihan ylle. Sitten mä sanon teille yhden asian, jota varmaan moni ei ole huomannut Sakarian kirjan 6. luvussa. Tarkkaa se, kun meet kotiin. Jos et muuten muista tätä, niin kun kasettia kuuntelet, niin se tulee sun mielessä. Siellä sanotaan 6. luvussa, että viimeisinä päivinä minä annan henkeni levätä Pohjoismaiden yllä. Eikö se ole kumma sana Sakarian kirjassa? Ja Sakaria on elänyt 550 vuotta ennen Jeesuksen syntymää. Ja Jumalan henki ilmoitti silloin miehelle, joka ei tiennyt Skandinaavian olemassaolla. Se on mahdottomuus, että Sakaria on voinut tietää Suomesta, Ruotsista ja Norjasta 550 vuotta ennen Jeesuksen syntymää. Ei varmasti ole voinut tietää, että täällä on tämmöisiä valtakuntia. Niin ennusti, että Jumalan henki tulee viimeisinä päivinä lepäämään Pohjoismaiden yllä. Ja minä yhtenä päivänä yhtäkkiä tämä tuli minun mieleen. Olenhan mä sen lukenut sieltä yli 30 vuoden ajan monet kerrat. Yhtenä minä aivan kuin havahduin, että voi hyvä Jumala, miten täällä on ilmoitettu tarkasti nämä ajat. Ja ajatella, että me saamme olla se sukupolvi, kun profeetta Sakarian ennustus täyttyy. Elää juuri sellaista aikaa, jolloin juuri tuo Raamatun sana Pohjolassa täyttyy. Eikä koko maailmassa ei ole olemassa mitään valtakuntaa, kun otetaan huomioon prosentaalisesti väkiluku, missä niin suuret kansajoukot liikkuisi väkilukuun nähden kokouksessa kuin Suomessa. 3000–6000 joka ainut viikko meillä on kuulijoita. Se on hirmuinen määrä ihmisiä. Ja kansaa jo koko maassa, kun 4 700 000, just ylitit vissiin se 700 000. Ja ihmiset etsii sillä tavalla Jumalaa tuhansittain. Etsii Jumalaa pelastajana ja vapahtajana. Mikä armo meille on tullut Jumalalta. Mutta minä vaan pelkään sitä toista puolta, joka sitten tulee jäljestä päin. Sitä. Se on ruotsalaisessa käännöksessä Sakarian kohta. Min vrede. Minä annan vihani levätä viimeisinä päivinä Pohjoismaiden yllä. Ja hebrealaisesta alkusanasta, niin siitä tulee sekä henkeni että vihani. Ja molemmat on oikeita. Ja se voi tulla. Ei voi tulla, vaan se tulee. Eräänä päivänä, että voi Jumala rakas, että Jumalan tuomiotkin pyyhkii täällä Pohjoismaissa.
Minä en haluaisi puhua tällaista. Mutta päivä tulee, jolloin Pohjoismaissa on nälkä, on vilu, on työttömyys, on puute asunnoista. Tuskaa, pelkoa, kyyneleitä, mitä kaikkea se sisältääkään. Mä tiedän jotakin, jota minä en teille tässä voi sanoa. Herra on ilmoittanut jo vuonna 1956. Mutta ei nyt takerruta siihen asiaan. Me nyt emme elä huomista päivää. Me elämme nyt tätä päivää. Minä en halua pelottaa, kun ei, jos pelon tähden joku ihminen tulee uskoon, ei se kestä vaikeuksissa ja koetuksissa. Ihmisen täytyy pelastua toisista vaikutteista. Sellaisista vaikutteista, että hän tajuaa, että Jumala kutsuu minua sisälle pelastukseen. Ja että minä olen syntinen ihminen, joka olen rikkonut Jumalaa vastaan ja taivasta vastaan ja Jumalan sanaa vastaan ja Jumalan luomia ihmisiä vastaan. Ja minun on saatava Jumalalta syntini anteeksi. Elän lyhyesti taikka kauan, tulee sitä taikka tulee tätä, tulee panssareita taikka kyyhkysiä, se ei saa ratkaista minun suhdettani Jumalaan, vaan että Jumala on Jumala yli kaiken, joka on sanassaan sanonut, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Ja ihminen tietoisena siitä, että minä olen syntinen ihminen, astuu Jumalan kasvojen eteen. Tunnustaa Jumalalle syntisyytensä, avuttomuutensa, pahuutensa, ilkeytensä, itsekkyytensä, kunnianhimonsa, välinpitämättömyytensä ja sanoo, Herra, anna minun syntini anteeksi. Minä haluan, Jeesus Kristus, minä haluan pelastua, maksakoon se Herra. Minulle mitä tahansa, mutta minä haluan pelastua. Ja kun näistä vaikutteista ihminen etsii Jumalaa, hän löytää, Raamattu sanoo, jokainen, joka avuksi huutaa Herran nimeä, hän pelastuu. Ja se on sanottu siinä yhteydessä, kun Jumalan henki ilmoitti hengen vuodatuksesta, joka tulee lepäämään yli koko maapiirin. Minä toivoisin, että sinä, joka olet tänä iltana täällä, että sinä tajuaisit, että sinun parhaastasi on kysymys. Minä en tiedä, onko se synti, mutta minä toivoisin, että se ei olisi synti. Minulla on suuri kiusaus seurata, mitä maailmalla tapahtuu, lähellä ja kaukana. Ja sen tähden, kun minulla on tilaisuus, niin minä mielelläni avaan ja kuuntelen uutiset. Tänään sanottiin tuolta maailman suurista uutistoimistoista, että lähikuukaudet tulevat ratkaisemaan monia, monia suuria asioita ja kysymyksiä. Tuolla Jeesuksen sanoina Uudessa testamentissa on tällainen sana, missä raato on, sinne kotkat kokoontuvat. Missä raato on, sinne kotkat kokoontuvat. Sillä tarkoitetaan ja viitataan Lähi-itään, sen tapahtumiin, sen raatomaiseen, väkivaltaiseen elämänmenoon ja rytmiin, mikä siellä on. Näillä kotkilla tarkoitetaan pakana kansojen sotavoimia, varustuksia, vihaa, katkeruutta ja kaikkia sitä. Ja nyt täällä Lähi-idässä alkaa jatkuvasti kuohumaan enempi ja enempi ja enempi. Siellä on vallalla sellainen väkivaltainen vihan ja katkeruuden henki, jota ei maailman historian aikana ole ikinä siellä ollut. Siellä vihaa toinen toista. Kukaan ei kohta luota siellä toinen toiseensa. Ei arabialaiset, ei ne luota toinen toisiinsa. Ja se aina vaan kiristyy, mistään kiristyy ja kiristyy ja kiristyy. Ja kun siellä on nämä maailman suuret öljyvarastot siellä maan uumenissa, niin nämä kaikki teollisuusmaat ja myöskin Afrikka, niin ne on riippuvaisia tästä öljystä. Ja jokaisen pitäisi valvoa etujansa, että
öljyn saanti on turvattu. Sillä ellei öljyä joku valtakunta saa, ja kun seuraava maailmansota syttyy, joka ei perin kaukana todennäköisesti ole, ja jos ei ole öljyä, niin eihän semmoisella sotavoimilla tee mitään tänä päivänä, jolla ei ole öljyä. Eihän ne pyöri tankit, autot, ei lennä lentokoneet, ei lennä raketit, ei mikään pelaa. Kaikkien on pidettävä oikeuksistaan kiinni, että on öljyä. Ja nyt tullaan siihen tilanteeseen, että Israel tulee väkikiveksi tässä kamppailussa. Israelia aletaan jonkun ajan kuluttua syyttämään aina siitä öljynsaannin vaikeudesta. Ja nyt Raamattu sanoo, että Jumala tekee Israelin väkikiveksi. Siis sellaiseksi väkikiveksi, että vanhempi väki tietää vähän suuntaa, ennen kuin oli sellaisia käsin pyöritettäviä puimakoneita. Siinä oli semmoinen puupyörä näin iso, sen päällä oli rautalevy ja sitten siinä oli melkein sormen mittaisia piikkejä. Ja sinne syötettiin sitten ohraa ja sitten sitä veivattiin ja pyöritettiin. Ja kun se vilja joutui sitten sinne näiden piikkien keskelle, niin se sitten jollain tavalla irrotteli vähän helpommin kuin tällä kluvulla lyömisellä. Kyllä silläkin sitten vielä korjailtiin sitä asiaa. Nyt Israelista Jumala sanoo, minä teen sinut aikojen lopulla väkikiveksi. Ja sanotaan, että kaikki kansat, jotka sinua nostavat, ne repivät itsensä pahoin. Ja nyt Israel on maailman pakana kansojen keskellä tällainen väkikivi. Joka puolelta sitä aletaan repiä ja koskia ja se pitäisi saada hävitettyä ja se pitäisi saada Välimereen ja se pitäisi tuhota ja pyyhkiä maailman kartalta pois, koska sitä pidetään syyllisenä kaikkiin asioihin. Aina on Israel. Juutalaisia pidetään syyllisenä. Jos johonkin maahan ei tule öljyä, niin aina no juutalaisten tähden sitä ei tule. Ja nyt nämä välit tulee kiristymistään kiristymään, vaikeutumista. Ja nythän valtavasti, kun tämä sadat eilen tapettiin, niin nythän pelätään, minkälainen on seuraava siirto ja seuraava vaihe siellä. Amerikan laivastohan lähti jo sota liikkeelle siellä, kaiken varalta hälytystila. Eräänä päivänä tulee sellainen tilanne, että Israel jää aivan yksin näiden teollisuusvaltioiden, vaikka ne on olleet sen ystäviä, niiden täytyy öljyn saannin turvaamiseksi, täytyy tulla Israelin viholliseksi. Ja lopulta Amerikkakin tulee jättämään Israelin. Ja tuo 3 miljoonainen kansa jää yksin, ja sillä on yli 4 miljardia vihollista. 3 miljoonaisella kansalla. Siinä on valtava suhde ero, eikö ole? Ja maaplätti on pienempi kuin Vaasan lääni, kun se nyt lähitulevaisuudessa tulee antamaan pois sen lopunkin Siinaita egyptiläisille, jos ei tule mitään sotatilannetta ennen sitä, niin ne sanoo Israelin hallitus tänään, että he antaa, vaikka tämä mies, kun he on luvannut, niin he luovuttaa sen. Mutta sitä ei tiedä. Me elämme niin merkillisessä ajanjaksossa, että ne, jotka ei seuraa Raamattua, niin ne ei aavista ollenkaan, missä maailman kansat elää tänä päivänä. Niin. Ja se tietää jotakin niin merkillisiä asioita, sitten kun ne menee siihen määrättyyn pisteeseen ja kaikki on sitten valmiina, että tapahtuu viimeinen siirto. Tulee Gogin sota. Venäjän armeijat lähtee liikkeelle, ne tulee sinne Lähi-itään. Siellähän ne on jo pyrkimässä Afganistanissa, mutta ne haluaa valvoa etujansa myöskin siellä. Euroopasta, amerikkalaisia, Afrikasta ja eräänä päivänä kiinalaiset myöskin tulee sitten sinne 200 miljoonan miehen voimalla. Syntyy Raamattujen mukaan, sen sä voit lukia Hesekiel 38:9, tulee niin sanottu Gogin sota, jolloin pakanakansat hyökkäävät Israelin vuorille, ja se tulee olemaan vertaansa vailla oleva sota. Se tulee olemaan niin järkyttävää ja niin hirvittävää, että Raamattu kertoo, että hevosten kuolaimet kastuvat verestä. Ei tietenkään ole, kun ne juoksee, mutta kun ne syö ruohua. Ja kun tämä Gogin sota tulee, siinä vaiheessa Raamattu on salannut sen, että ei ole ilmoittanut tarkkaa aikaa. Mutta siinä jossakin vaiheessa, joko ennen Gogin sodan alkua, tai siinä, että se on jo alkanut, jossakin siinä taitteessa tapahtuu kaikkien aikojen suurin ihme.
ja se on Jeesuksen Kristuksen takaisin tuleminen tai ylöstempaaminen tai seurakunnan ylösotto tapahtuu siinä vaiheessa. Mutta hetkiä kukaan ei tiedä. Jos joku rupeaa sanomaan, että sinä ja sinä kuukautena, niin se on väärä profeetta, koska Jumala on salannut sen. Sitä ei edes tiedä taivaan enkelit, minä hetkenä Jeesus tulee. Mutta Raamattu on täynnänsä niitä tapahtumia, mitkä tapahtuu maailmassa juuri ennen Jeesuksen tulemusta. Uudessa testamentissa on 318 kohtaa, jotka puhuu Jeesuksen tulemuksesta. Vanhassa testamentissa on 1200 kohtaa, jotka puhuu Jeesuksen tulemuksesta. Uudessa testamentissa joka 25. jae puhuu Jeesuksen tulemuksesta. Ja siellä on kerrottu, mitä tapahtuu juuri siinä ennen Jeesuksen toista tulemusta. Minkälaisia asioita, missäkin suunnassa maapiiriä, mitä tapahtuu. Ja tänään, kun joskus avaa aamulehden, niin minäkin tänä aamuna sitä jo siellä olin katsomassa 5 jälkeen. Mutta harvinaista, että sitä ei ollut tullut, se tapaa tulla meille 4 jälkeen. Tuli 5:30 aikaan, niin jo sieltä oli jo katsomassa, että mitä tänään. Ja se on, joskus kun lukee sitä, niin on niin kuin lukisi Raamattua. Kun siellä tietämättään nämä lehtimiehet kertoilevat asioista, jotka löytyvät Raamatusta näin ja näin ja näin ja näin. Mutta eihän ne tiedä sitä uutisia tehdessään, että he toteuttavat Raamatun sanaa. Nyt Jeesuksen tulemus. Monet ihmiset ei tiedä siitä. Minä ajattelin, että mä puhun koko todistukseni Jeesuksen takaisin tulosta, mutta nyt ei aika siihen enää varmaankaan salli. Mä sanoin tuolle Matille, että minä taidan puhua Jeesuksen tulemuksesta, että minä otan omalta tunnoltani pois tämän asian. Ratkaiskoon sitten ihmiset itse, miten tahtovat sen. Haluavatko pelastua tai ei pelastua. Niin ei se ole ainakaan minun oman tuntoni päälle, että minä olisi kertaakaan edes puhunut siitä. Minä en nyt puhu sairaiden parantumisesta tänä iltana. Sairaat voi parantua, vaikka minä en sano sanaakaan siitä, koska se on Jeesus, joka henkensä kautta parantaa sairaita. Tosin usko tulee kuulemisesta, mutta kun sinä näet Jumalan hengen toimivan, niin kyllä sinun uskosi kasvaa, että parantua voi. Se on varma asia. Mutta vaikka et ikinä parantuisi, vaikka koko elämäsi joutuisit pyörätuolissa liikkumaan tai kainalosauvoilla, niin miljoonan kertaa miljoonan on tärkeämpi, että sinä olet pelastettu ja olet valmis sinä päivänä, kun Jeesus tulee kohtaamaan hänet pilvissä ja pääsemään kotiin Jumalan luokse. Sinä päivänä ei merkitse mitään, olenko minä ollut sairas tai terve, rikas tai köyhä, oppinut tai oppimaton, kun Jeesus tulee. Sinä päivänä merkitsee vain se, olenko minä saanut syntini anteeksi, olenko minä Jumalan lapsi, onko minussa Kristuksen henki, kohtaanko minä hänet pilvissä ja pääsenkö minä kotiin Herran luokse. Se on yksi asia, joka vain jotakin merkitsee. Tämä maailma on tänä päivänä niin kuin Titanic-laiva, joka 70 vuotta sitten purjehti yli Atlantin ja tavoitteli sinistä nauhaa voittaakseen Atlantin ylityksen parhaassa nopeassa ajassa. Siellä laivalla, siellä oli herroja ja siellä oli narria. Siellä oli rikkaita ja etupäässä rikkaita. Siellä oli liikemiehiä ja liikenaisia. Siellä oli helyjä ja siellä oli kultakoruja. Siellä rouvat kävelivät silkeissä ja sameteissa ja mitä. Siellä oli kaikkea, mitä nyt ikinä voi ajatella, kun tällainen laiva, jota sanottiin, että se on uppoamaton, lähtee ylittämään Atlantin ennätysvauhdilla. Sellainen väkimassakin siellä, lähes 3000 ihmistä. Kun se purjehti se laiva, siellä laulettiin, siellä tanssittiin, siellä soitettiin, siellä juopoteltiin, siellä tehtiin suuria kauppoja, siellä huorattiin ja porttoiltiin. Se oli kuin helvetti. Ei tietenkään kaikki ihmiset, mutta se oli menoa päällä, kun se meni se purkki siellä. Kun se on menossa siellä merellä, tulee ilmoitus SOS, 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 SOS. Sähköttäjä sanoi kapteenille. Jäävuoria. Mä pitää muuttaa kurssia. Kapteeni sanoi, ei mitään jäävuoria. Full fart!
Moottorit täydessä käynnissä vaan eteenpäin. Sähköttäjä sanoi, että ilmoituksia tulee. Jäävuoria. Kapteeni sanoi, ei mitään jäävuoria, me ajamme. Ja ne ajo. Ja kun ne ajo jonkun aikaa siellä huhtikuun pimiässä yössä. 1, 2. Laiva törmää jäävuoreen. Ja kylki rupee repeämään auki. Ja vettä alkaa painaa tuon laivaan. Ja 2 tunnin vai 2,5 tunnin kuluttua se painui Atlannin hyisiin aaltoihin. Pelastusveneitä ruvettiin laskemaan maihin, vesille. Nämä 1 000 000 miehet, ne lupasi omaisuuksia. Ne lupasi kultaa, naiset, jalokivensä, kaikki. Niille, jotka oli ehtineet pelastusveneeseen, jos annat paikkasi. Ne nauroi sellaiselle tarjoukselle. Ei merkinnyt kulta, ei hopea, ei omaisuudet, ei mikään, ei merkinnyt mitään. Kun vain olisi päässyt pelastusveneeseen. Ja se muistaakseni vei pohjaan mennessään jotakin siinä 1700 ihmistä niillä main painu aaltoihin. Näille ihmisille nyt merkitsi vain yksi ainut asia, että olisi päässyt pelastusveneeseen, että olisi pelastunut. Se oli yksi asia, joka jotakin merkitsi. Sinä päivänä, kun Jeesus Kristus kerran tulee Raamattujen mukaan, on vain yksi asia, jolla on merkitystä. Olenko minä Kristuksen oma? Suun soitot on lakanneet, pilkat on lakanneet, rakkarien rakkilaulut ovat vaienneet. Suun soittajat ovat painaneet maahan irstaisen suunsa, mistä kaikki vaahto ja kirous ja katkeruus on purkautunut. On tullut hiljaisuus hetkeksi aikaa. On yksi joukko, joka oli varannut ajoissa paikan pelastusveneeseen ja luovuttaneet elämänsä Jeesukselle Kristukselle. Ja heillä oli ylösnousemushenki sisimmässään. Ja kun Jeesus tuli, tuo ylösnousemusvoima tarttui niihin ihmisiin, joissa oli Kristuksen henki. Ja Raamatujen mukaan me muutumme silmänräpäyksessä ajan rahdussa. Ylösnousemusruumiiseen, kirkastettuun ruumiiseen. Ja me nousemme Jeesusta vastaan yläilmoihin ja saamme aina olla Herran kanssa. Silloin kun tämä Titanic hukkui, tapahtuu jotakin surullista, jossa minusta on jotakin kuvaa monista tämän päivän muotojumalisista seurakunnista. Siellä lähellä oli sellainen laiva, jonka nimi oli Karbaatia. Sinne myöskin tuli tieto, että on jäävuoria. Mutta siellä oli viisaampi kapteeni. Kun heillä ei ollut kilpailu kysymyksessä, niin kilpailuhan joskus ihmisessä sokaisee täysin. Niin tämä kapteeni määräsi koneet pysäytettäväksi. Odotellaan aamun koittua, kun oli hirmuinen sumu siellä. Ja koneet pysäytettiin ja siihen aikaanhan koksilla nämä laivat kävi. Siellä konehuoneessa, minä olen nähnyt niitä konehuoneita, vanhoissa laivoissa, minkälaisia ne on. Nämä miehet eivät työntäneet koksia sinne uuniin, sillä se on aika ikävää hommaa, se on hirmu kuumaa ja raskasta. Ja ne pannut hiljalleen sammui. Ja siellä ei ollut höyryä, eikä ollut painetta. Ja heillähän ei ollut mitään hätää, koska laiva ei mennyt. Kapteeni oli sanonut, että me odotamme päivän valkeamista, suvun häipymistä. Mutta sähköttäjä valvoi siellä. Senhän täytyy laivassa aina valvoa siellä. Muuten se voi olla ikuinen linnan reisu. Valvoi siellä. Ja sinne tulee yhtäkkiä alkaa napsuttaa koneet. Silloin se tuli tällä tavalla ne merkinnät vielä näin. Titanic on uppoamassa.
ja ilmoittaa kapteenille, täällä ilmoitetaan Titanic vaipuu. Kapteeni kysyy, missä kohtaa? Sieltä annetaan heti kartta ilmoitus. Se on sillä paikkaa, sillä leveysasteella ja siellä piiruja siellä. Kapteeni sanoo, me lähdemme apuun. Antaa määräyksen. Mutta mitä? Laiva ei lähtenytkään käyntiin. Koneet oli annettu sammua. Tuli oli annettu sammua. Se vain oli hiillos vain siellä pannujen alla. Ja kesti pitkän aikainen semmoinen suuri laiva kuin Karpaatia. Ennen kuin sen koneisto saatiin lämpimäksi ja höyryä, että se voi suunnata kulkunsa sinne, missä Titanic oli. Ja kun se tuli liian myöhään. Titanic oli jo vienyt pohjaan lähes 1700 ihmistä. Tämä asia käsiteltiin oikeudessa. Karpaatian kapteeni Smith, muistaakseni nimeltään, joutui vastaamaan oikeudessa. Miksi te ette menneet avuksi? Te olisitte ehtineet, siinä oli vain niin lyhyt matka. Se oli ollut järkyttävä hetki, kun hän siinä oikeussalissa sanoi, meidän koneemme olivat sammuneet. Meillä ei ollut tulta, eikä ollut höyryä, eikä ollut voimaa. Ja me emme päässeet heti liikkeelle. Minä olen tätä asiaa miettinyt ja ajatellut Jeesuksen tulemusta. Kuinka moneen seurakuntaan, joka kantaa nimiä seurakunta, kuinka moneen yksilö kristitty, joka kantaa kristityn nimeä, sopii tämä Karpaatian osa.